Siellä menee kevyesti. Vasta yksi lisäys on väännetty. Ja reisille menee. Tahdikkaasti rytmiin. Tätä voidaan tanssiakin, mutta poljetaan nyt. Sun tavoite on korkea. Sä pyrit sitä kohti. Nyt ollaan rannalla. Ensimmäisen etapin viimeinen kappale. 3 lisäystä jälleen tulee. Ylämäen haaste on tiukka. Loppuun asti, maaliin asti! Saat alkaa kiihdyttää, jos siltä tuntuu. Ja sitten mennään. Seuraat kärkeä. Lisää! Oi, se menee sun reisiin. Tunnet sen, tänne näin. Pidä rytmi vakaana. Selviät kevennykseen asti. Voima tihkuu, reisiä polttaa. Ei auta! Lisää! Hop! Meno maittaa, sä oot toisen etapin viimeisessä kappaleessa. Vänä! Tuntuvaa tunnetta. Ei säästellä. Reitesi jaksaa. Tunnet ojentajan, tunnet koukistajan. Ohje ja pakara toimii. Kipinöi! Anna mennä. Löytyy. Nyt saa painaa. Puolin asti. Anna mennä. Ne mitä löytyy, ota ulos. Hyvä. Oi jaalas. Hetkemme on ohi. Kiitos sulle ja hyvää perjantaita ja viikonloppuja. Kiitos. Nyt ei muuta kuin olit loistavaa. Kiitos ja hyvää keskiviikkoilla jatkoa. Kiitos.